taktiikka-asiantuntija EHR:stä. Meillä on tiukka aihe kauden aluksi. Antibiooteille vastustuskykyiset bakteerit. Kuinka tärkeä asia tämä on matkailijan ottaa huomioon? Antibiooteilla resistentit bakteerit on hyvin tärkeä asia matkailijoiden myös huomioon. Se liittyy varsinkin tiettyihin maihin suuntaan, vaikka ei ihan ole oleellisena asiaa. Sieltä saadaan sellaisia bakteereita, jotka on hyvinkin resistenttejä eri antibiooteille. Mitkä maat tuleeko se esiin? Tai maan osa? Se pääasiallisesti tutkimustietoon perustuen niin on Aasian maat, erityisesti Etelä-Aasia ja siellä Intian niemimaa. Sitten Lähi-Itä ja Pohjois-Afrikka. Jonkin verran myös muualla maailmassa. Mutta löydetään resistenttejä bakteereja matkailijoilta tuo, mutta nämä on ne tärkeitä kautta. No, jos ajatellaan minä nyt sitten lämmäinen reissuun tällaiselle alueelle ja vaikka ne on ihan hyvin, mitä ei edes sattu, olemme turvassa. Todennäköisesti olet turvassa, mutta on paljon mahdollista, että sinulla on mukana tämmöinen monisuuden bakteeri. Tai sitten jos olet matkailu esimerkiksi Intiasta, niin tiettyjen tutkimusten mukaan jopa 80% terveistä matkailijoista, kun palaa takaisin Intiasta, kantaa mukanaan tällaisia monisuuden bakteereja. Missä on paljon mahdollista, että mukana tulee tällainen tulija. No, onko mitä mahdollisuus, onko tällä päätössä kerran? Ja tavallinen turistin elämä. Toisen aikaan kolonisaatio herättää tällä kuitenkin, koska tulee tällaisen vastustukutuisen bakteerin kanssa. No, täysin ei voida välttää. Se on ihan selvä asia. Se on aina tietty riski, jos tämmöisen maahan matkustaa. Mutta ne perustoimenpiteet, mitä voi jokainen tehdä ja kannattaa tehdä, on ihan samoja, mitä neuvotaan tehtäväksi myös matkailuun liittyvän ripulin kestävyyksiä. Eli huolehditaan mahdollisimman hyvin käsihygieniasta, wc-hygieniasta ja sitten mietitään tarkkaan mitä syödään. Ne on ne tärkeimmät asiat, millä voidaan estää myös resistenttien bakteereilla kolonioita matkailuun. Jos sinä vaikka valitsee sitten Intian niemimaalla reissussa, niin mitä no se olisi ensimmäinen asia olisi tämä, että pestään kädet mahdollisimman vesiä saippua. Se perusasia tietenkin voi käyttää myös käsikutteita, mutta se ei ole niin tärkeää, koska me saippua ja vesipestä. Veseet käy käynnin yhteydessä, mutta myös kun sulla on ihan ruokailuun, ennen ruokailua, niin hoidetaan huolimatta käsikutteista mahdollisimman. Sitten vältetään esimerkiksi tiettyjen kuumentamattomien elintarvikkeiden syömistä, kiinnitään millaista vettä juodaan, kenellä juodaan kuumennettua vettä tai ainakin kuulotettua kiljapodettua vettä. Eli kunnolla tuulettua ruokia ja rämpiä kuulotettua vettä. No näin voisi sanoa, ei se ole varmaan sattumaa, että näissä maissa juodaan paljon niistä kuumennettua kuumaa teetä. No jos ei halua tekijä tällaisena antibiooteille vastustuskykyisen bakteerin kattajaksi, niin auttaa myös se harvinaisia antibioottikuuri. Antibioottikuuri itse asiassa on todettu, että varsinkin tuli lisää riskiä sille, että tämmöinen kolonisaatio tapahtuu, niin silloin tullaan takaisin jonkin tämmöinen bakteeri mukana. Eli siis ainakaan omin päin ei pidä antibioottikuureja lähteä antibiootteja syömään matkan aikana. Se huomaan. Jos ohje on annettu, tai jos lääkäri antaa kuuden, niin se pitää syödä ohjeiden mukaisesti, mutta tenaattinen ei näin pitää tehdä. No, jos sitten matkailija sillä tai minä palaan takaisin Suomeen, ja kannoin tällaista faktaa, kuinka todennäköisesti on sairastumisen, että mitä noin. Perusterveellä ihmisellä on hyvin epätodennäköistä, että hän sairastuu. Puolen vuoden kuluttua matkan jälkeen niin enää neljäsosa tämmöistä, jotka on saanut tämän bakteerin mukana, niin se on enää neljäsosalla heistä suolistossaan. Ja todennäköisesti seuraavan vuoden aikana se häviää suurimmalta osalta kokonaan pois, aiheuttamatta koskaan minkäänlaista sairautta. Mutta osa jää kantajiksi ja sitten on tietenkin pieni riski sille, että tämmöinen pystyy aiheuttamaan esimerkiksi virtsatieteen. Varsinkin sitten, jos potilaalla on perussairauksessa riski niissä. Millä tavalla pitää tällaista antibiooteille vastustukseen? Vaikkapa E. coli-bakteria ei tarvitse vaan
tarvittiin vähän poikkeavia antibiootteja, mitä käytetään hoidossa. Se riippuu vähän siitä bakterin ominaisuuksista, mutta yleensä, jotta voidaan ajatella, että se hankaloittaa sen aiheuttaman infektion hoitoa. Kannattaako kertoa, että on käynyt matkalla? No, kyllä se kannattaa kertoa. Siinä on kaksi asiaa. Ensinnäkin se on sille henkilölle, potilaalle itselleen hyödyksi, jos hoitavat lääkärit tietää, että on mahdollista, että on tämmöinen monen bakteeri-infektion aiheuttajana. Ja sitten myöskin osataan suhteuttaa nämä koronatoimet oikein, jotta estetään näiden leviäminen esimerkiksi tämmöisillä osastoilla, missä on paljon heikkokuntoisia potilaita. Jari Jalava, johtava bakteeriasiantuntija THL:stä. Me ollaan tässä nyt puhuttu tällaisista, sanon normaalitilanteista. Sillä tavalla minä käyn tällaisella alueella aika kaikkien minimaalla ja tuota, mitä tapahtuu terveillä kotiin. Ja siitä saamme tietää, että on kantiin. Mutta entäpä sitten, jos on liikin onnettomuuteen ja kuinka vaikutus virtuun tilanne niin. Kyllä se tietyllä tavalla muuttuu, eli siis tämmöinen terve turisti kolonisoituu yleensä näillä monen bakteereilla tietyissä maissa, mutta sairaaloissa Pohjoismaiden ja Pohjois-Euroopan ulkopuolella niin nämä monet bakteerit on hyvin yleisiä. Ja jos joutuu sairaalahoitoon ulkomailla, niin riski sille, että kolonisoituu tällaisella bakteerilla, niin on aika on merkittävä. Anna tietää, että tämä minua kiitos tämmöinen pikkusen enemmän tähän yksityiskohtaan. Mikä tekijä tässä bakteerissa muuttuu, kun sitä tulee resistenssiä? Näissä, kun matkailuun liittyen puhutaan, niin kysymys on yleensä sitten siitä, että bakteeri on hankkinut tietyn tämmöisen resistenssitekijän, jota me puhutaan ESBL-ksi, on lyhenne. Ja se on ensyymi, millä se pystyy rajoittamaan näitä antibiootteja. Se yleensä hankkii samalla monia muitakin resistenssimekanismeja, ja sillä kohtaa tulee monelle eri antibioottimimmoja resistenssiä. Eli kysymys on siitä, että kun antibiootteja on paljon käytetty, niin tällaiset resistenssitekijät on näissä bakteeripannossa yleensä. Sellaisia bakteereita, jotka ovat resistenttiä kaikille kohteille. Niitä löytyy nykyään jo jonkin verran ja niitä ei tarvitse etsiä edes ihan hirveän kaupoilla. Jos mennään esimerkiksi Italiaan tai Kreikkaan, niin me tiedetään, että heidän sairaaloissaan valitettavasti on jo sellaisia bakteereita, joita on resistenttiä, mitä on tällä hetkellä käytössä. Mutta niitä on vähemmän ihan tällä ympäristössä, mutta sieltä jonkin verran löytyy. Valitettavasti tällaisia bakteerikantoja löytyy. Mutta tavallinen turisti pärjää tavallisella ohjeella, että pitää huolta siihen mielestä syölle, mitä voidaan tavallista löytää. Siis näillä ohjeilla pärjää varsin. Lisää antibioottiresistentistä ja matkailusta löytyy matkailu terveys maasta netistä. Tämä QR-koodi löytyy tuosta kylmästä. Ja Jari Jalaha. Vielä hetken aikaa olet tässä ulkoministeriön ja tietoisesta tämmöinen vastaamassa kysymyksiä, jos mitä riittää. Joo, kiitoksia.